Tässä kohtaa haluaisin kuitenkin pyytää seuraavan puhujan lavalle, eli Timon ja myöskin toki oman isäni, eli isä Raimo, ole hyvä. Kiitoksia. Tosiaan kaikilla on varmaan vatsat täynnä ja minun on tarkoitus nyt sitten vielä vähän sanallista evästystä antaa tälle nuorelle parille ja sitä varmaan aina tarvitaan. Rakkaat Annu ja Timo, mun mielestä en sano ihan väärin, jos sanon, että kaksi oman tiensä kulkijaa on löytänyt yhteisen polun. Tuossa Lasse alussa kertoi, niin jos lähdetään Annusta liikkeelle, niin sun elämän kokemuksessa on ei ole kaikin osin ollut ihan sit tavallisimmasta päästä. Mun ei oikeastaan niitä asioita tarvitse kerrata, koska se tuli tuossa alkuvaiheessa hyvin esille. Timolla on vähän sama juttu sillä lailla. Olet tosiaan yrittäjä ja ikäiseksi aika kauan sitä hommaa tehnyt. Pari viikkoa sitten tuli 20 vuotta täyteen yrittäjänä, tietysti osaksi koulun ohessa, mutta kuitenkin niin se on aika pitkä periodi. Te olette molemmat, mun ymmärtääkseni, nyt puhun tietysti vähän, en tunne Annua niin hyvin kuin Timoa tietenkään, mutta mun mielestä te olette molemmat semmoisia, että te olette tiennyt jo nuorena, mitä te niin kuin haluatte ja te olette myöskin jollain kumman konstilla saanut vanhemmat useimmiten vakuuttuneeksi siitä, että ne jutut, mitä milloinkin on ollut, että niissä, vaikka ne joskus on tuntunut vähän hulluiltakin, mutta että niissä on jotain järkeä. Ja te olette ehkä huomannut, että teihin on aika hyvin luotettu ja täytyy sanoa, että kyllä luottamuksen arvoisia myöskin olette varmasti molemmat ollut. Kaikki ei aina ole ollut linnunlaulua, kaikki ei ole aina mennyt niin kuin elokuvissa menee, mutta teissä on varmaan molemmissa semmoista peräänantamattomuutta ja sitkeyttä, eli sillä te olette varmaan pitkälle myöskin pötkinyt eteenpäin. Ja joskus, en muista nyt kuinka monta vuotta siitä on aikaa, mutta muutamia vuosia kuitenkin aikaisemmin ennen kuin aloitte olla yhdessä, niin Timo muutti tuonne keskelle Tamperetta kerrostaloon, pienehköön huoneistoon ja sä aika usein otit sitä esille sillä lailla, sä yritit todistella, että se on ihan hyvä asumismuoto ja sun haaveinas oli olevinansa joku kattoterassi huoneisto Tampereella tai jossain muussa isossa kaupungissa ja se ei oikein mennyt läpi meille läheisille, jotka me ollaan sut pitkään tunnettu ja musta tuntuu, että se ei mennyt sulle itsellesikin kyllä oikein läpi. Että kun muistelee pari taaksepäin ihan tuonne lapsuuteen, vaikka Kovelahteen mummun ja taatan luokse, missä oli karjaa ja aika lailla mieluisimmasta päästä hommia oli, kun sä 5-6 maissa heräsit aamulla, pistit reihot vaatteet päälle, saappaat jalkaan ja lähdet ruokkimaan sikoja. Sä viihdyt aika hyvin semmoisissa ympyröissä ja sä ihan selvästi nautit siitä. Siellä sä varmaan opit myöskin rakastaa eläimiä ja sähän halusit aika nuorena myös koiran. Meillä ei ollut koskaan eläimiä meillä kotona ollut aikaisemmin, ei oltu niihin totuttu, mutta sä halusit sellaisen ja eikä se ole tullut kyseeseen mikään sylikoira, vaan Rottweiler-merkkinen 10-vuotiaalle pojalle ja narttu tosi, mutta kuitenkin aika omapäinen. Ja no sen kanssa pärjättiin paremmin ja huonommin. Ja jossakin vaiheessa aika iso merkityksellinen juttu varmaan kaiken kaikkiaan oli, kun sä teit Timo kavereittesi kanssa reissun tonne Islantiin ja siellä sitten pääsit ratsastamaan. Sä olet joskus pikkupoikana ratsastellut jonkun verran, mutta niin ihan vaan vähässä määrin. Ja sä hurahdit niin paljon hevosia silloin, että kun sä tulit kotiin, niin sä hankit tietoa, missä olisi sopiva ratsutalli.
aika pienessä Essusta tuli hevosmies ja vähän ajan päästä sitten hevosen omistajakin ja siinä sivussa ratsastusseuran puheenjohtajakin ja sitten semmoista järjestöhommaakin tuli sinne sitten vähän, mutta että just se oli mun mielestä merkityksellistä, että sä olit samanlainen kuin silloin pikkupoikana, niin sä viihdyt tosi hyvin siellä vanhassa karjakeittiössä, kun sä niitä valjaita siellä pesit ja tietysti ratsastus oli oma lukunsa, mutta niin. Tehän olette muutaman viikon päästä lähdössä häämatkalle, että mihinkään tiedän suunnilleen mihin olette menossa, niin ei ole kyseessä mikään paratiisisaari, vaan vähän toisen tyyppiset olosuhteet. Ja te menette myöskin vuoristoon ja kaikki me tiedetään, että jos on kirkas ilma ja kavutaan vuorenrinnettä, niin sieltä saattaa nähdä aika kauaksikin. Noin fyysisesti, mutta myöskin kuvaannollisesti. Ja se on varmaan hyvä breikki teille kaiken kaikkiaan pari viikon reissu. Ja harkitkaa semmoista, että kun te sinne vuorenrinteelle menette, niin puhun nyt enemmänkin kuvaannollisesti, mutta pysähdytte ja katselette vähän taaksepäin elettyä elämää ja kaikkea, mitä on tähän mennessä eteen tullut. Mutta etenkin katsokaa eteenpäin. Tietysti teillä on, niin kuin Lassi sanoi, että teillä on suunnitelmia kaiken näköisiä. Nehän ei aina toteudu, mutta että niin usein tahto ihmisellä tuppaa olla niin, että ne paremmin toteutuu, kun todella tahtoo ja haluaa asioita. Ja eläkää hetkessä, vaikka sekin on klisee tänä päivänä sellainen elää hetkessä lause, mutta että se tuossa pätee paikkansa. Sama mun mielestä pätee tähän päivään tänään täällä, että nauttikaa joka hetkestä ja eläkää täysillä tätä. Tämä on teidän päivä ja teidän unelmien täyttymys ja parasta mahdollista matkaa toivon mukaan elämän mittaiselle matkalle. Kiitoksia. Laskekaa kädet alas. Kiitos paljon. Mä luulen, että mä sain tämän perusteella tästä aivan loistavan avustajan seuraavaan numeroon. Ole hyvä, toivotetaan Sulhanen tervetulleeksi. Kiitos paljon avusta. Tehdään sillain. Mulla on tuolla tommonen laatikko, sä pääset kohta kopeloimaan sen sisältöä, mutta ennen kuin tehdään se, ole hyvä kättele mua vielä tässä. Älä päästä vielä irti. Katso vaan, että mun oikean silmän alapuolelle valitse sieltä yksi piste. Ja samalla kun mä liikutan mun kättä ylös ja alas, sä voit alkaa rentoutua just tollain. Ja sä huomaat, että se piste ikään kuin vie kaiken sun keskittymisen, voit vaan kuunnella mun sanoja. Ja kohta kun mä tuon sun käden alas, sä voit vaan sulkea silmät just tollain. Pikkuhiljaa sä huomaat, että sä tulet tietoiseksi sun silmistä ja se tuntuu siltä, että ne muuttuu vähän raskaammiksi. Ja alkaa räpytyttää vielä enemmän just noin. Ja nyt voit vaan sulkea ne silmät, laskea päätä pikkusen eteenpäin ja rentoutua täysin. Just tollain, rentoutua täysin. Mä vielä hiukan puristan sun kättä tässä. Kättelen sua ja sä huomaat, että tästä ikään kuin leviää semmoinen mukava rentoutunut fiilis sun muuhunkin kehoon. Ja nyt susta alkaa tuntua siltä, kun sä itse asiassa kättelisit semmoista pientä lasta, semmoisen lapsen pientä heiveröistä kättä, ja sun ei tarvitse puristaa ihan noin kovaa, koska sun lapsen käsi musertuu muuten. Ja nyt mä lasken sun käden alas, voit pitää vielä hetken silmät kiinni, pysyt siinä aivan paikoillasi. Sä oot silkki mun sylissäni, niin kuin lämmin vesi, joka lainehtii. Yhdestä puusta meidät veistettiin, päästä varpaisiin. Sä oot silkki mun sylissäni, niin kuin lämmin vesi, joka läikehtii. Sama virtaamis, taivas ja maa, toisensa kohtaa. Ulkostaa. Mä kerron sulle, mikä saa mut syttymään, mikä saa mut näihin tansseihin jäämään. Enkä pois täältä mielelläni lähtiskään, ellen pääsis sua kotiisi viemään. Dekin takana mun lempari DJ, ja se soittaa meille vain hyviä biisejä. Enkä vois toivoa parempaa seuraa.
Sä oot silkki mun sylissäni, niinku lämmin vesi, joka lainehtii. Yhdestä puusta meidät veistettiin, päästä varpaisiin. Sä oot silkki mun sylissäni, niinku lämmin vesi, joka leikehtii. Sama virtaamis, taivas ja maa, toisensa kohtaa. Salamot, wow. Ihan kuin oltais tunnettu aiemmin, voi olla et mä vaan fiilistelen. Löysin jotain mikä sytyttää mun lemmeen. Käsivarsillani aaltoille, niinku aallokko vahtoinen. Vuotensa allani hikoille, iloiten. Vuorotellen vuoksi ja luode, lisää tuntemuksia tuode. Kunnes sarastaa ja koittaa huomeen. Sä oot silkki mun sylissäni, niinku lämmin vesi, joka lainehtii. Yhdestä puusta meidät veistettiin, päästä varpaisiin. Sä oot silkki mun sylissäni, niinku lämmin vesi, joka leikehtii. Sama virtaamis, taivas ja maa, toisensa kohtaa. Lukostaa, hei. Sä oot silkki mun sylissäni, niinku lämmin vesi, joka lainehtii. Yhdestä puusta meidät veistettiin, päästä varpaisiin. Sä oot silkki mun sylissäni, niinku lämmin vesi, joka leikehtii. Sama virtaamis. There's a calm surrender to the rush of day, when the heat of the rolling wind can be turned away. An enchanting moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. And can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wild
to make kings and vagabonds believe the very best. Naimisiin mennään siksi, että silloin tietää, että voi aina tulla kotiin jonkun luo. Näin on sanonut Jirina 8b kirjassa Lasten ajatuksia avioliitosta. Rakkaat ystävät Annu ja Timo, kun ymmärtääkseni tämä pätee ainakin teille. Eikä se ole ollenkaan huono syy mennä naimisiin. Hääpuheessa on tapana antaa neuvoja tuoreille avioparille. Annu on semmoisia saanutkin jo työkavereiltaan. Ne oli tämmöisiä 50-luvun ohjeita aviovaimolle ja Timo oli hyvin ilahtunut näistä kyseisistä ohjeista. Viikko sitten Timo sanoi, että näitä aletaan noudattaa heti maanantaina. En tiedä, että onko näin tapahtunut. Siihen aikaan hän mies oli perheen pää ja aviovaimon tehtävä oli huolehtia kodista ja lapsista ja siitä, että miehellä on hyvä olla kotona. Aviovaimoja kehotettiin laittamaan ruoka valmiiksi ja siistimään kotia, lapset ja huolittelemaan itsensä kauniiksi, kun mies tuli töistä kotiin. Saatettiin ohjeistaa, että minimoi kaikki melu. Älä koskaan valita, vaikka mies tulisi myöhään kotiin. Tarjoudu ottamaan kengät pois hänen jalastaan ja pöyhimään hänen tyynynsä. Älä kysele, älä kyseenalaista. Naisella ei ole oikeutta epäillä miestä. Ohjeistin 50-luvulla. Jos teillä halutaan noudattaa tämmöisiä vanhoillisia perinteitä, niin mulla on muutamia lisätipsejä Annulle. Vahvistamattomien tietojen mukaan ihan suoraan 1800-luvulta. Jos mies vaatii liikaa seksiä, teeskentele sairasta tai aloita riita. Useimmat miehet vaativat seksiä päivittäin, mutta viisas morsian sallii maksimissaan 2 lyhyttä seksikokemusta viikossa ensimmäisten avioliittokuukausien aikana. Ja ajan kuluessa naisen tulisi tehdä kaikkensa vähentääkseen seksin. Anna vähän, anna harvoin ja kaikesta tärkeimpänä anna vastahakoisesti. Hyvä hääväki, rakkaat Anne ja Timo. Parhaat eväät teidän kahden avioliittoon teillä on molemmilla sydämessä. Paras neuvo on se, jolla te opastatte toinen toisenne sinne sydämen sopukoihin. Joka päivä koko loppuelämän ajan. Toivotan teille rajattomasti onnea yhteiselle polulle. Mutta yksi pieni neuvo vielä, koska tämä voi olla jo huomenna tarpeen. Tämäkin viisaus on sieltä lasten ajatuksia avioliitosta ja näin on sanonut 10-vuotias Jesper. Jos naimisiin menon nolottaa, voi lähteä laivalle. Kiitos. Moi vaan. Timo piti mun häissä puheen, niin se oli 4 A4. Niin mä ajattelin, että mä saan ottaa pienen muistilapun. Se ei varmaan haittaa ketään. Mä ajattelin vähän kertoa teille siitä minun ja Timon menneisyydestä, että mitä tässä oikein on ollut meininki ja ehkä vähän muustakin. Ja kun mä aloin tätä puhetta miettimään, niin aika nopeasti tuli semmoinen, että mistä ihmeestä me muuten edes tunnetaan on. Ja me ollaan molemmat Ikaalisista kotoisin, on käyty siis samat koulut, ollaan samaa ikäluokkaa, mutta ei oltu ala-asteella eikä yläasteella samalla luokalla. Mutta siinä kun mietiskelin, niin tuli semmoinen muistikuva, ja se on mun ensimmäinen muistikuva Timosta koskaan.
Mä haluan kertoa sen, se on ala-asteelta 6. luokalta. Ei ollut samalla luokalla, mutta siellä eräs opettaja piti koulun jälkeen semmoista vittikerho-nimistä kerhoa, missä tietokoneella tehtiin animaatioita ja muuta mukavaa. Ja me oltiin Timon kanssa siellä molemmat ja tässä muistikuvassa niin jostakin syystä, en tiedä miksi, mutta Timo juoksee siellä alasteen käytävällä karkuun ja minä juoksen perässä. Ja koska minä olen hyvin rauhaa rakastava ihminen ollut silloin, niin hyvin luultavasti siis Timo on tehnyt minulle jotakin pahaa. Ja olen sitten suuttunut ja lähtenyt juoksemaan perään. Ja tämä muistikuva loppuu mukavasti siihen, että Timo juoksee ulko-oveen päin. Sitten katkee hammas, joka lentää sinne lattialle. Ja tilanne oli vähän sitten ohi, niin näin juossut perässä. Timo kerrankin hampaat mukaan ja nähti siitä opettajan juttu sille sitten, että mitäs nyt tehdään. Tämä on ensimmäinen muistikuva, mikä mulla niin sinusta on, että voisi olla huonomminkin. Sitten yläasteella ei ollut oikeastaan kauheasti tekemisissä, oltiin eri luokalla, mutta olin tietysti siis koulujen loppu 9. luokan loppubileistä, niin olin Timon vanhempien asunnossa niin kuin koko muikaaninkin oli, että niissä bileissä, kun oli kaikki muutkin. Mun mielestä reissulla oppii tosi hyvin tuntemaan ihmisen. Että siinä on semmoinen samanlainen kaava, että alussa vähän jännittää, mutta sitten kun se matka alkaa, niin kaikki on tosi ihanaa, loistavaa, uusi maa, tosi hienoa, hyvää ruokaa, kaikki on halpaa. Mutta sitten puolivälissä matkaa alkaa pikkusen jo ärsyttää se kaverin naama. Ja niin kuin on eri mieltä, että mihinkä mennäänkö tuonne vai tänne ja näin. Ja sitten loppumatkasta kukaan ei puhu enää kenen toisilleen mitään. Ja kaikki haluaa kotiin. Pääse pois. Tämä kaava on ihan sama kuin avioliitossa. No ei, se oli huumoria. Timon kanssa on tosi helppo matkustaa. Timo on niin kuin tuosta alusta ehkä tuli selvinen aika tommonen vahinkoherkkä kaveri. Tommonen rämäpää. Ja Annu on sitten järjen ääni. Ja aika tommonen topakka, että se saa niin sen lävitse sen, että nyt et Timo kiipeä sinne. Niin näitä pystytään pitämään Timo hengissä ja tämä avioliitto voimassa. Voisin kertoa vaikka juhannuskokosta joku tarina, mutta jätän kertomatta. Hyppäsin näköjään yhden hauskan kohdan yli. Ei se mitään, ei mulla muuta. Todella paljon onnea ja loistavaa yhteistä loppuelämää. Kiitos. Saisinko pyytää Sulhasen lavalle? Me ollaan kuultu monia hyviä puheita ja mä yritän nyt siinä mielessä että hiukan lunttaamaan, että tämä puhe on jälleen kerran niin vaikea, etten pelkkää ulkomuistiin luota ja näin ollen mulla on tämmöinen lunttilappu tässä mukana. Rakas Annu, isä ja äiti, hyvät sukulaiset ja ystävät. Ihan ensiksi iso kiitos teille kaikille, sillä ilman teitä näitä juhlia ei olisi koskaan saatu järjestetty. Kun me syksyllä Annun kanssa päätimme
päätimme järjestää tämän hääpäivän, niin kyllähän me tiedettiin, että näissä on aika iso homma. Eikä näitä häiden järjestäminen tapahtuisi sormia napsauttamalla. Mutta kun tämä päivä alkoi lähestymään, niin mä havahduin aina uudestaan ja uudestaan siihen, että kuinka monta asiaa pitäisikään muistaa ja ehtiä tekemään. Erityiskiitos tämän päivän järjestelmä kuuluu ennen muuta Annulle, joka on ollut tässä semmoisena primusmoottorina. Ja ilman Annua nämä illat ei olisi onnistunut. Kun me tavattiin Annun kanssa ensimmäisen kerran, niin en mä silloin osannut vielä odottaa, että minkälainen matka meitä yhdessä odottaisi. Kuin ihan vahingossa, niin Annun kanssa huomattiin täydentävämme ja ymmärtämme toisiamme niin, että meistä ei varmaan kumpikaan aikaisemmin ymmärtänyt, että se olisi edes mahdollista. Jo meidän seurustelumme alkumetreillä niin me varmaan molemmat huomattiin, että meidän välillä oleva liima on aivan erityistä. Ja niin kuin tässä on aikaisemminkin jo useampaan otteeseen mainittu, niin meitä yksi yhdistävä ominaisuus on rakkaus eläimiä kohtaan. Ja kyllähän meillä noita nelijalkaisia aika monta onkin. Aika usein, en tiedä miksi, mutta meiltä molemmilta on kysytty, että riidelläänkö me koskaan. Ja aika harvoin me lopulta riidellään. Ja voikin varmaan sanoa, että myötä tullessa ollaan saatu tätä matkaa tähästä taittaa. Koko tähänastisen elämän ajan niin mä oon ollut yleensä aina varsin tyytyväinen kulloiseenkin elämän vaiheeseen. Mikään tässä elämässä ei ole koskaan tullut ilmaiseksi, mutta mä oon saanut aina kulkea kohti omia unelmiani. Ja mulla on ollut suuri etuoikeus saada ympärilleni rakastava perhe, aidosti välittävät sukulaiset, aivan mahtavat kaverit. Ja tämän lisäksi olen töissä onnistunut kokoamaan meille poikkeuksellisen hienon tiimin, jonka kanssa me tehdään töitä yhdessä. Mulla nousi aika paljon onnea matkassa. Ollessani vielä yksin, niin mua ei hirveästi vaivannut silloin yksinäisyys eikä myöskään tekemisen puute. Sillä nämä ihmiset mun ympärillä, niin ne mahdollistavat mulle silloin semmoisen elämän, josta saattoi nauttia. Enkä mä tuntenut itseäni silloinkaan ulkopuoliseksi, kun ystävät pikkuhiljaa ympärillä alkavat pariutumaan ja mä siinä kohtaa vielä palloilin tässä porukassa ihan yksin. Kuitenkin mä sisimmässäni mä tiesin, että jossain mua odottaa se oikea. Esa, joka on tänään mulla täällä pesmäni, niin taisi kuitenkin menettää jo toivonsa, että maailmassa olisi ketään sellainen tyttö, joka mulle kelpaisi. Mutta niin siinä sitten kuitenkin vaan kävi, että mä Annun tuosta löysin. Ja hyvin nopeasti mulle selvisi, että Annu on juuri se palanen, mikä mun elämästä silloin vielä puuttui. Parisuhde vaatii työtä ja hoitamista. Ja ilman tätä onnellinen parisuhde kuihtuu hiilleen pois. Pidetään Annu yhdessä huolta siitä, että meillä on aikaa aina toisillemme ja muistetaan myös jatkossa hoitaa suhdettamme. Meillä Annu on mitä parhaimmat eväät elämään, josta riittää muisteltaa vaan yhdessä keinutuolissa. Rakastetaan toisiamme ja nautitaan jokaista hetkestä, kuin tuo hetki olisi viimeinen. Kiitos vielä teille kaikille, että jaatte tämän ikimuistoisen päivän meidän kanssamme. Ja vaikka päivä onkin jo pitkällä, niin tästä nämä juhlat kuitenkin on vasta alkamassa. And last but not least, we have here a couple of friends from Holland. It's great to see you here. You have made a long journey to get Finland. We really appreciate your effort to come and join us. You might have already noticed that Finns are often a bit shy to use foreign language. However, most of us here today speak English, and you will notice later that after a couple of years, the fear to use foreign language will disappear. Even we have had a great day until now, I have to tell you that parties are just beginning. I like to thank you all, and I hope that you will enjoy. Thank you. Kiitokset Timolle. Sitten alkaisi olla kohtapuoliin hetki sellaisen pienen tanssahtelun.
Onko täällä joku, joka haluaa nähdä häävalssin? meidänkin puolesta. Soitetaan seuraavaksi vanhempien valssi. Köytä tonne jonnekin, nyt oikein henginä. Sieltä pitäisi kuulemma löytyä jonkin saatiin sukkanauha, että
Napanen. Meni liian syvälle jo. Vispilä. Mitä löytyy? Sitten on selkät kavereihin päin kavereille. Et Vispilän kanssa. Sitten seuraavaksi ruvetaan varmaan odottelemaan Teijo häitä. Johanna hei, takarin. Etkö unta saa, aaveetko taas sun vuoteellesi omin luvin istahtaa, sua valvottaa. Jo kohta aamu sarastaa, mut siihen yksin pysty en, vaan rakkauttas tarvitsen. Tää musta yö mun kanssa ja niin huomenna tää kaikki ehkä on jo helppo.